Veikko, sä just poljit oman osuutesi ja tuossa katseltiin, niin sä olit kyllä meidän tämänhetkisistä kilpailijoista ja ehkä nyt myöskin tulevista, eli vanhin osallistuja. Miten sä oikein jaksoit polkea tuon? Hyvin, ja tällä polkee kyllä, kun ei tässä on vaan yksi vaihde. Miten sä sitten tälle vanhemmalla iällä kerrot tälle nuoremmalle Leeville, että miten kannattaa polkea tämä matka? Mä en kyllä osaa tässä neuvoa ketään, kun mulla on edellisestä pyöräreisusta varmaan lähes 10 vuotta aikaa. Huomasitko sä tässä jopossa sitten jotain, mikä kannattaa ottaa huomioon? No polkeessa on aika lailla taajaa vallankin myötämään, jos meinaa vauhtia pistää, niin vanhan miehen jalat ei enää oikein niin raikkaasti pyöri. Mikäs sut Leevi sai sitten polkeen tätä jopoa? No mua pyydettiin tää mukaan ja tämä suostuin, oli aika houkutteleva ajatus tulla mukaan. Onko sulla jotain suunnitelmaa, miten saa jo pärjätä tästä reissusta? No ihan vaan normaalisti rennosti polkemalla, että ei mulla sitä isompaa suunnitelmaa. Onko sä ehtinyt jo kesän aikana paljon pyöräillä, että onko jo harjoiteltu? No, mä vähän oon pyörännyt, mutta kauheasti. Selvä, mutta ei sitten muuta kuin hyvää matkaa ja me ehjänä perille sitten. Kiitos. Kiitos. Kiitos.